No niin, ja jatketaan sitä saloa. Tämä on nytten svamppikenttä, joka on viides. Normaali hyvä edelleen yritetään. Jos tämä muistuttaa samaa kuin edelleen kenttä, niin vaihtuu isille. Se YouTube-videossa kirjoitinkin joka lupauksessa, että se YouTube laittaa hirveän niin taas. The last transmission from the captain's dropship was from this area. That was over 12 hours ago. When you locate Captain Keys, radio in, and I'll come pick you up. Tässä joku bugi on ollut tuohon aluksi ja pääsee takaisin kyytiin ja sitten mennäänkin semmoseen ihme paikkaan. Mä en tiedä liikkuuko sitä alus nyt. Päästäänkin semmoseen näkymättömään paikkaan. Ei, en mä tiedä. Toimi se bugi jotenkin. Se alus lentää jonkin ennen paikkaa, jättää jotenkin puun taakse. Se haihtuu ilmaan ja mä jäänkin olemattoman paikkoihin. Ei siellä mitään. Tässä on monet pelaajat ilmeisesti valittaneet, että tässä kentässä eksyy liian helposti, koska nämä valot pitäisivät auttaa minne menee, mutta grafiikan takia ne valaistukset ovat aika heikkoja. Siinä on nähnyt videoita siitä uudesta versiosta, miten nuo valot ovat paljon kirkkaampia. Eksymisen vaara ei oikein sitä enää ole. Hyvä, että pelin tekijät ymmärsivät sen. Mutta kun tietää nuo valot, niin niitä kumminkin on. Ehkä tässä ei sitten eksy. Minä en ole noista valoista aikaisemmin tajunnut seurata niitä, että tämä on ollut harhailua. Ja muistan, että se olisi Covenantti ollut ollenkaan. Pelkkää Flaade, että on tässä Covenantti. Jotenkin semmoinen tunne, että tämä saattaisi mennä ehkä vähän helpommin. Ehkä se kenttäsuunnittelu sitten. Joka tekee tästä vaikeusasteikosta niin vaikea, eikä ne vihut niinkään. Luulen, että avoimet ympäristöt tekevät tästä todella hankalainen bandsit. Ne juuri hankalia ovatkin, koska ne liiskaavat ja siellä räiski jotain neutraaleja. Sanoinkin aikaisemmin, että tässä on myös ystävällisiä kohteita, ei Chiefin kavereita, mutta eivät vihollisia. No, ohi meni. Pahestoi Stigi osuu muuhun, niin voi kuolla. Pomppaa siitä. Mä näet tuleeko tässä kentässä on. Laadit ovat aika ikäviä. Mä en nähän varmaan tuleeko niitä loputtomia vai nyt tulee vaan paljon. Muistaakseni tässä kentässä ei seuraavan kerran tulee vihollisia. Vah. Mene siihen huoneeseen ja katon sen video. No. Se kentän ongelma myös se aikaisempi oli, että siinä tuli checkpointteja välien harvaksi. Ette oikein tiedetty milloin tämä peli on tää checkpointti. Onko sitten kun etenee tarpeeksi vai vihuja tappaa vai painaa nappia. Musta jotenkin tuntuu, että kun siinä kentässä eteneminen ei jätä checkpointteja eikä vihoin tappaminen. Näin tässä on varmaan sitten vain jotenkin jännästi. Vain tulee. Ja sit tietenkin tulee ihan epämäärissä kohdissa se myös samalla tavalla aina. Sen pointti, että en taju. Mutta tämä peli haluaa tehdä. Tämä peli haluaa, että pelaaja tekee, että hän peli antaa tallennuspiste. Vai onko se vain täysin sattuneen varaista arpomista, että tämä peli päättää, että tähän sen saa tallentaa. Bunkilta pitäisi kysyä tuollaista, mutta sama. Ah, kyllä kovoja vielä olikin täällä. Se sua meni ihan aika hyvin. En tajua, mitä mä joskus eksyisin. Oikeastaan minä eksyn tähän luolastoon pahemmin. Jos menee haahuiluksi, niin mä leikkaan taas. Tai jätän tallentamatta näyttämättä tätä videoa.
A-huulut ovat aina niin tylsiä. Katsottavat on kumma, että tänne pääsee helposti, mutta ei löydy pois mitenkään. Ja sama siinä kolmas kentässäkin se herättää. Miksi nelosta asuitte? No siinä ei silleen A-huulut. En tiedä, onko tää halon tarkoitus olla edes A-huulumainen vai onko mistä vaan niin huono suuntavaisto. Siellä joskus tässä kentässä ja mitä suunnistus on, ja meillä on välillä on. Joskus menee niin suoraan. Jotenkin tuntuu, että tää kaikki ovet nyt jotenkin lukossa, vai mä vaan kuvittelen. Mä en tajua, mikä tässä on niin vaikea tässä kentässä. Mikä ei mikään, mutta se suuntavaisto jotenkin vaan pettää niin pahasti. Stay back! Stay back! You're not turning me into one of those things! Tullu hulluksi. Kuule, että Chief on vihuja. Ampuu minua. Sitä ei voi pelasta, sit on mukaan. Puhuu tuollaisia hulli. Hullu. Lopetan sen kärsimystä. Teemme aivan oikein. Kortanakin olisi hyvin lykä. Ympät Siifistä, jos hän olisi mukana, niin se Kortana ei ole mukana. Tähän se olisi varmaan jotain sanonut tuossa kohdassa. Täällä on tulitaisteluita ollut. Viimeistä nuo marinat ovat taistelleet Floodeja vastaan. Ja Covenanttia ei sitten kuolleet. Tuo yksi on jäänyt, jäi henkiin. Sitten on järkensä menettänyt. Ja kauhuissaan. Ennen jotain Chiefille mahdollisuutta. Se Chief on tainnut tässä ja sitten jutella myöhemmin, mutta ei tämä peli itse vasta tee yksityiskohtia. Nyt tuli tää sieltä, tää käskyä. Muisti, mutta soikin nyt vasta joo. Vissiin mun tulee takas, niin tää siltaakin rikki. Noin, nyt teppä alkaa kauhu. Olisikin liian helppoa sitä jättäis tähän loppuun. Saa energiaa valmiina, jos tarvii. Tulee pitkä välivideo. Ja minä haluan tämän katsoa. Kaikki muutkin katsottu. Siis hän kuuntelee, että oli kusemusella huoneessa. Hän näkee, että tossa on koodiuttu. Kuuluu ääniä takata, mutta ei olekaan siellä ketään tämmöstä kauhuja sieltä vähän. Siis kyllä tuo puhuminen ei ole ketään ja... Sitten Siffi miettii koodia. Siffi tietää koodia. Tulee Marine kuollut taas. Hieno kalastajahattu päässä. Tää mikä on ihan tanka. Siis viimettäjä menee vihuja missä. Mennään kypärän luokse. Tässä tätä Kiesu Johnsonia tässä vähän näkyy. Ei. Why do we always have to listen to this old stuff, Sarge? Musa. Watch your mouth, son. This stuff is your history. It should remind you grunts what we're fighting to protect. Hey, if the Covenant want to wipe out this particular part of my history, that's fine by me. Oh. Yeah, better it than us. You ask them real nice next time you see him, Vicente. I'm sure they'll be happy to oblige. LZ looks clear. I'm bringing us down. Tämän kohdan pois Covenantin historiasta. Go, go, go! Kakelaus. Play, play. Stay close, Jenkins! Tämä sijoittuu aikaan ennen kuin Chiefi tuli tänne. Mendoza, move it up! Move it up. Tarkistakaa muut sieltä. Wait here for the captain and his squad, then get your ass inside. Sir! Sir. Okay, let's move! Let's move. Mä nyt tulee vähän jälkikäteen, kun mä en osaa lausua nyt sanoja. Jatkuu vaan. Which is weird, right? I mean, look at it. Something scrambled the insides.
What's that? Plasma?